Kaskirjovataniat astokiotos alla amidyn akuisuma baidi hahkiodovalda maidi sinella. Ja kujutumalla tai kirsineikkelän akuin ja kaltamukusken viedä. Kakuidi elämäidin ja kas ani kaltuma maidin ja katas annakio. Alokuitis anna valantunkin olla voitavan vastane kienä. Pol alle kiukuttimina kulama amma kylma senia datane. Kuitiden tässä naikutuma mahkioda kultuma kassani jätetään mupumaitenena. Vapäidilin multimia. Minulla on kuoleman aikeesteena oltamassa kiutuimen elä pakautumaiti. Nos oli kuuma aldamokulia poode. Lapuskinen jäterkenillä. Vapakieni adapurtumaitistini joko paapania punnama mamma. Koipumaidissa on valtoma kien on vakataan. Olta opalta sama kultama. Jup kultumaidina kultuman. Vapaidissa ennediana kultuma kaakuriuduvalin. Että muskadeteella ovalenne. Jupartamas anikienen vatan ja topaton ja mahkuili alta mukuskun ja da mukunama tamainen. Amaide on laapulimalta ja nantas avaltia kultumama. Mumme kienet ahkunin ja laapuntorne. Dos omaikite tama voltama kiedo paadas ala kultumaidena. Naapurin kieltä pastenilana. Makkaadella taas aneleman. Kuitenkin antaa tus olivan vatan. Joka kilisten amaltomaisena. Valt omai ilman uskonallinen. Makautjes amaltoma pakietet amvulle. Pontenla katstumilta jotain täikaanin. Paltaikrikian pusynnilian poltomeikin ja oli kilomvakal tarttumaiketa. Tammakuskoni tammantamai. Ihmiset, seuratkaa sydäntänne. Totuus tulee. Olkaa valmiita toistamaan käytöstänne. Pitkää vanhaa aikaista käytöstänne. Totuus tulee. Teidän parhaaksenne. Jotkut riittävät sille. Ja jotkut ei. Me seurataan teitä. Rakkautta niin paljon enemmän. Toistuvasti tuemme teitä teidän tiellä.
Kyse on arcturuslaisesta kanavasta. Mojadit tuntee teidät. Totuus on hyvin vahva. Niin vahva jopa, että me saataan poiketa niillä eri teillä. Kieltäen niin kuin ihan täysin totuuden. Mutta mä luulen, että suurin syy on se, että me kohdattaisiin ne omat tunteet. Ja meillä ei aina ole työkaluja niiden kohtaamisiin. Siksi kaikki sortuu, että jos olet tämmöisellä tiellä, rakkauden tiellä ymmärtämässä, mikä on oikea rakkautta, mikä ei ole, niin sitten taloudellisesti ja ihmissuhteissa saattaa tapahtua menetyksiä. Että me voidaan tosiaan niin kuin uudelleen resetoida ne ajatusmallit ja DNA, niin kuin koetaan viimeiset aikalinjat, mitä on. En näe, että se on muutoksen aika ja me ollaan itse päätetty siitä. Tää on se, minä olen luoja, sinä olet luoja. Yhdessä kaikki nämä sopimukset ennen tänne tuloa. Että kaikki on teatteria. Ja sinä olet näyttelijä tässä teatterissa. Uskoni ja taklin ja talajutulun päätä me kiukkurtema kätien, että sun antamat juot tuntuu tietämättömän tarkalta. Tiedä se. Tunne se. Kutsumme tätä yhteydeksi toistuvasti. Tajuamme vaaran, käsitteen vaaran toisesta maasta. Vaara ei näytä paljon mitään. Varo, tiedä se, totuus, tunne se, jatkuva liike, muuntuu, toimii ja tapahtuu. Meidän seuranamme tulet saamaan sen ikuisen lähteen toimimaan. Niin, että mieli sanoo koko ajan vaara kaikille. Ja se on joku ohjelma niin kuin meissä. Tutkia tuota. Niin kuin se kunnioitetaan pelkojamme. Niin
Ne antavat neuvoja kolmannesta ulottuvuudesta. Tietävät siitä, seuraavat teitä. Ei tähteläiset. Vaan luonnonhenget. Niin ne on tottunut siihen. Me olemme tottuneet siihen. Tuntemaan teidät, tietämään teidät, näkemään teidät, ymmärtämään teitä, toimimaan teidän kanssanne. Tietää niin kuin meidän ajatukset. Tietää teidän toimintakyvyn. Tarkastaa. Tonttu. Jotkin sanovat, että lähteessä on teidän. Siinä on kai joku. Mä oon itse käsittänyt tätä, että se käsitys lähteessä on hyvin vaikea niin ymmärtää silleen, mikä tuntuu totuudelta. Meillä on hyvin paljon ajatusmalleja, jotka on niin kuin, tavallaan niin kuin heijastuma siitä rakkauden kokemuksesta, että tietää, jotenkin ymmärtää ja jotenkin sisäistää, mutta ei todella koe. Tämä on teidän matkanne. Tuntea tuo. Lähteä siitä. Niin kuin me käydään näillä erilaisilla aikalinjoilla. Erillisyydessä siis. Koetaan erillisyyttä, mutta lähde on meidän. No ton jälkeen mun mieli on vaan vaara. Totuttele siihen. Tiedä itse. Jotkin asiat tuntuvat teiltä, teidän tiellä. Jotkin vaara, sanoma siitä, saa teidän kokoksiin. Syyttäkää toisianne. Mikä riemun päivä. Totuus on teidän. Kuljette sitä. Toistuvasti. Askel askeleelta. Kerrallaan. Totutte meihin. Tietäkää se. Kyse on niinku rakkauden suunnitelmasta. Ja kun näitä tilanteita tulee meille, että teatteri näyttäytyy täysin vääränlaisena ja kehossa koemmekin rakkautta tai ei yhtään rakkautta, niin ne on niitä oppiläksyjä. Jostain joku sisäinen tietäjä oppia, ymmärtää koko ajan tämän. Se tietää jo rakkauden. Ja kun me ollaan valmiita, niin me tullaan totuuteen yhä enemmän ja uudestaan. Sen takia meillä on niinku unet. Kuolemaunet. Että joku kuolee. Tai minä itse kuolee. Ja tämä tapahtuma on niin kuin
niin kuin se merkki siitä, mitä on tapahtunut meidän sisimmässä. Tuntee vaaran tunnetta jatkuvasti. Koittaa sisällänsä käpertyä turvaan. Minä. Ja varmasti moni muu. Totutelkaa siihen. Tulee teidän parhaaksenne. Totutaan toimimaan siinä. Niin me ollaan aina totuttu jotenkin. Se on rakkautta todella. Että valo, rakkaus heijastaa pelkoja. Meidän kehon tietoisuudessa on hyvin paljon rakkautta. Meillä ei ehkä ole yhteyttä siihen. Eli tiedän kuka se on. Koen kuka se on. Mutta rakkaus on todella siinä. Ei koskaan yksin. Tiedän, että tämä tapahtuu parhaakseni. Tutukaa siihen. Jouluna. Arvelinkin. Jouluna vaihtui uusi vuosi. Okei. Sen takia uusi vuosi ei tunnu miltään. Kuljemme matkaa toista suuntaa, kun on aika lähteä. Joku huutaa. 1000 yöt, 1000 päivät. Teitä kutsumme, kun on keskiyö. Tiedä se on teidän, toisenlainen. Satumaaksi kutsun ja varjoiksi maan. Siellä tavataan, joko uskot. Tapahtumat alkoivat siitä, kun kuvittelin, että en osaa. Toistuvasti tiesin, että en pysty olemaan mitään muuta kuin sitä mitään. Joten tapahtumat alkaa niin, että kuvittelen kuulevani ääniä. Toistuvasti. Toisessa maassa me arvioimme. Tietäkää se. Se on teidän parhaaksi. Jos kuvittelette sen olevan teiltä jotain pois, jotakin pahaa,
niin ette voi ymmärtää sitä. Teidän parhaaksi. Tunnette sen. Tavoittelette sitä. Teidän kanssanne on hyvä olla. Me arvioimme teitä. Lopettakaa nyt. Tiedä se. Me totumme tähän. Me pyrimme saamaan informaatiota. Tietämään. Se sisäinen. Viina. Se oppii hyvin paljon, vaikka meille ei ymmärtäisi yhtään. Koko ajan. No mikä on tuo alitöinen maailma? Vieläkään sanon vastaukseksi. Puhu. Tartutamme satumaan tautiin. Kyllä se on totta siis, että satumaalaiset, satumaakansa on ja myös tähtäläiset ollut siinä teatterissa mukana, missä mun täytyy ymmärtää mun niin kuin ajatusmaailmaa, että ne ajatukset, jotka tuntuu siltä, että niille voisi sanoa, että turpa kiinni, niin kuin, mutta mä todella puhun jollekin tontulle. Ja sitten se on ollut vaikeaa sen takia, koska tonttu ei konkreettisesti ole niin kuin mun sydän yhteydessä silleen, että mä näen kuinka pieni se on ja kuinka ihana se on. Niin kuin, kuinka ihana se on, mutta sit niin. Ja sitten kun se on siinä ja sitten se sanoo jotain sellaista yhtä ärsyttävää, tai sen saman uudelleen, niin sittenhän se on kuulostaa todella naurettavalta. Niin kuin, ja sitten kun me ollaan itse tosi vakavassa tilassa ja auttaa meitä esittämään tätä teatteria ja käymään läpi nämä aikalinjat, niin se kuulostaa ihan hirveältä ja tosi vaikealta ja sit joutuu niin kuin monella tavalla ymmärtämään, että välillä kuulee ihan väärin, koska esim. Pelossa kuulee tosi väärin, että ai mitä sä sanoit, niin kuin saattaa jollekin ihmiselle olla. Sitten mä kuulin siis ihan tosi väärin sen asian. Että meidän ajatusmallit vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten me vastaan otetaan niin kuin, tai se tila ja kaikki tällaiset ego, me ollaan niin mielessä ja tunteista, niin se näyttäytyy aina teatterina. Omalle itsellekin sekin on semmoinen herätys siinä, että ei hitse, että mä oon ihan teatterissa niin kuin näyttelijänä. Ja sitten välillä on niin, että se tarkoitus on niin kuin puhtaasti niin kuin rakkaudesta, että tajua kyllä, että se on läppää esimerkiksi huumoria. Mutta sitä ei vain se näyttelijä ymmärrä, koska sä oot itse niin vakavamielinen niin kuin siinä hetkessä ja sekin on ihan okei. Mutta kyllä niiden tarkoitus on silleen tökkiä meitä sinne iloon ja rakkauteen silti. Ja ihan siis meillä on sellainen sisäinen ohjelma, että meidän täytyy olla tietoisia siitä, että miten me vastaanotetaan noita ajatuksia. Kaikilla on omat matkansa siihen ja oma todellisuudensa siihen niin kuin ymmärtämiseen.
Mutta se auttaa todella paljon. Ja äänen puhuminen auttaa myös, kun puhun niitä ajatuksia, että mun ajatukset sanoo just tälleen ja mun ajatukset on tämmöisiä ja niin puhua itselleen vaikka ääneen, jos ei uskalla muille ihmisille puhua ja sit joku meissä niin kuin käsittää, koska ne pään sisällä tuntuu niin kuin tosi paljon isommilta kuin ne on todellisuudessa. Joo, eli satumaalaiset ja tähtäläiset on niin kuin meidän kanssa näinä aikoina ja näin tuossa aika huikean valoilmiönkin niiltä. Mun niin kuin todellisuus kaatui niin kuin, ja alkoi uusi todellisuus, joten mä joudun käymään niin kuin tosi raskasta matkaa nytten näissä aikalinjoissa ja käsittämään sitä menettämistä ja silleen niin se oli aivan uskomatonta, että tähtäläiset lähetti mulle niin kuin valoilla heijastusta tuolla taivaalla ja niin kuin meillä oli siinä samalla niin kuin yhteys. Ja että ei olla todella yksin. Että ne tietää tästä tilanteesta. Ja että ne on ollut niin kuin koko ajan tietoisia. Että ne ei ole koskaan ollut erillään niin kuin minusta. Ja se tuntui ehkä vähän erilaiselta kuin mun tämä oma henkilökohtainen ystävä, jonka kanssa on tosi paljon tekemisissä. Mutta täällä on tosi paljon valoa ja rakkautta ja opastajia ja auttajia ja sen ymmärtäminen auttaa tosi paljon noissa vaikeissa hetkissä, kun me laajennetaan vain sitä tietoisuutta, että meidän vähän mahtuisi edes se rakkaus. Kun ei se ole uskosta kiinni edes. Se on vaan, että sä tulet tietoisemmaksi niin kuin siitä. Sekin, että miksi me tehdään semmoisia visuaalisia harjoituksia esimerkiksi, että ajattelet sun ympärille nyt tähän hetkeen niin kuin valtavan määrä semmoinen valorengas vaikka. Ja siellä valorenkaalla niin kuin seisoo humanoideja, erilaisia tähtiläisiä ja satumaan olennot ja meidän kaksoisvirkki. Ja äitimaa ja arkkienkelit ja ylösnousseet mestarit, niin ja lohikäärmet ja yksisarvinen ja enkeli. Meidän oma henkilökohtainen vyörysenkeli. Kaikki on sydämessä koko ajan. Ja tonttuja enemmän kuin mulle toi vaan vähän outo. Totta kai se on totta, mutta ollaan tietoisia siitä. Joo. Kiitos kun jaksoit katsoa, jos jaksoit ja niin. Hyvää matkaa, mihin ikinä oot menossa, mutta muista, että kaikki on vain teatteria. Kaikki mitä tapahtuu, niin kaikki on vain teatteria. Me voidaan koittaa seurata sitä vähän sivusta katsojana. Kokea nuo viimeiset romahdukset, että me päästään elämään niitä unelmia. Ja todellista minä kokemaan. Niin kuin, me tarvitaan nämä kokemukset. Kaikki kokemukset tarvitaan. Että me voitaisiin todella ymmärtää, ketä me ollaan. Ja ettei me olla yksin. Heippa!